Me syvennytään hetkeksi aikaa vielä viimeiseksi tunniksi keskustelemaan ihan oikeastaan perus- ja erityistason niin kuin vertikaalista integraatiosta myös samalla. Eli täällä tulee semmoisia näkökulmia, mutta meillä tulee myös näkökulma siitä, että kun nämä aikuiset ihmiset keskustelee tässä, niin miltä tämä asia kuulostaa. Eli tavallaan me ollaan saatu myös edustaja, ihan kokemusasiantuntija. Me aika ajan säästämiseksi tehdään nyt niin, että minä ja Jukka Mäkelä esitellään kaikki nämä dialogin osallistujat. Eli me emme päästä heitä nyt heti puhumaan, eli teemme sellaisen asian. Ja sieltä on tullut Suvi tuli, eikö niin? Niina Oulusta on täällä, istuu tässä laidassa. Ja sitten on, eli hän käyttää sen puheenvuoron kokemusasiantuntijan näkökulmasta ja hiukan, kun hän kuulostelee, mitä aikuiset ihmiset puhuu tästä niin kuin palveluista. Ja sitten on, tässä on Satu Meriläinen Porras, johtava hoitaja Lohjalta, tässä Niinan vieressä. Ja hän oikeastaan tuo näkökulman perhekeskustoiminnasta eli siitä näkökulmasta näitä asioita. Ja sitten Irmelin te tuossa jo näittekin. Irmeli istuu täällä keskellä. Ja hän tuo näkökulman siitä lasten mielenterveyspalvelujen verkosta ja sitten sitä konsultaatiotyöstä. Ja Jukka jatkaa sieltä suunnasta. Harri Myllyniemi on tässä mun vieressä. Harri on koulun sosiaalityön esimies Vantaalta, ja hänellä, niin kuin kaikilla näillä aikuisilla, on kokemusta siitä, miten tehdään käytännön tasolla yhdistävää työtä, jossa erityinen ja perustaso toimivat yhdessä. Ihan viimeisin toiminta on yksin nuorisopsykiatrian kanssa varhain toiminnan käynnistäminen heidän kouluissaan. Ja Harrin vieressä on Tytti Rantanen Hämeenlinnasta. Tytillä on pitkä kokemus erilaisesta integratiivisesta toiminnan kehittämisestä ja ennen kaikkea ihan monialainen palvelutarpeen arviointi, joka oli mukana Kaste-ohjelman myötä, on hänellä jo vahvasti takataskussa. Ja Arja Heikkinen Oulusta on sosiaalijohtaja, pitkän linjan kehittäjä, ja häntäkin olen tavannut jo Kaste-aikana, ja hänellä ehkä viimeisimpänä tulokkaana tähän vertikaalisen integraation on tapauskohtainen tiimin kokoaminen perheen tarpeen mukaisesti, mutta se on tavallaan viimeinen etappi pitkää uraa, jossa integraatio peruspalvelujen tueksi on ollut Arjan osaamista. Ja siinä mielessä me tullaan kysymään näiltä aikuisilta siitä, että miten kun tätä on lähdetty tekemään, niin miten se on käynnistynyt, miksi se on tehty ja millä tavalla se on toteutunut. Mutta aluksi mä ajattelin kysyä sinulta. Sä edustat nyt isoa ääntä, miljoonaa suomalaista nuorta ja lasta, jotka ovat niitä, joiden suhteen me toimimme, voidaksemme auttaa silloin, kun avun tarvetta on. Ja mietit sitä porukkaa, jota tunnet, jonka piirissä olet elänyt vähän vähemmän aikaa sitten kuin me kaikki muut, niin tiedätkö sä, mistä hakea apua silloin, tai tietävätkö ne nuoret näissä porukoissa, mistä hakea apua, jos huomaat itse ahdistaa tai kaveri ahdistaa, jos itse pelkää esimerkiksi mennä kouluun, on yksinäinen tai muuta? No, musta tuntuu, että sitä tietoa on aika vaihtelevasti, että mä teen itse sosiaalialan puolella hankkeessa töitä, että sitä kautta sitten tiedän enemmän niitä paikkoja. Ja olen toisaalta itsekin saanut apua, niin tiedän sitä kautta, mistä sitä voi ehkä saada. Mutta mulla on myös sitten semmoinen rooli kyllä mun niinku tuttavien kesken, että ne saattaa sitten kysyä multa, että hei, kun mulla on tämmöinen kaveri, ja se on ehkä, mietin, että onko se masentunut, että mitä mä tein, että se on aika... Jos ajattelet siitä näkökulmasta, niin onko sulla semmoinen tuntuma, että he olisivat löytäneet ilmankin sinua, että onko se vaan se helpoin ja tarjoutuvin, koska he tietävät, että sä tiedät? No, musta tuntuu, että se ei ole niin helposti löydettävissä vaikka googlaamalla aina esimerkiksi joka kaupungin sivuilla joku mielenterveyshoito tai muu. Että eri kaupungin välillä on varmasti myös eroja siinä, että miten helposti käytettäviä ne sivustot on.
Mä voin kuvitella, joo. Mutta entä sitten, otat se seuraavan dian, jos onkin kysymys enemmän siitä, että et pelkää olla kotona. Et kotona on niinku isällä tai äidillä on erityisiä vaikeuksia, että et ei ole rahaa syömiseen ja ei ole niinku paikkaa mennä nukkumaan, kun on pelottava mennä kotiin. Onko tällaisiin ongelmiin nuorilla ymmärrystä? Miten silloin hakee apua? No, mun ehkä siihen tuttava piiri ei enää niin kauheasti kuulu ihan niin nuoria, jotka välttämättä asuisi kotona ja olisi niin kuin tavallaan sen lastensuojelun mahdollisia asiakkaita sitten. Että mä en oikein siihen osaa sitten sanoa. No, onko sulla ajatus, että mistä sitä pitäisi saada? Nyt kun sä oot joutunut vastailemaan kavereillesi ja tuttaville, että miten se menee, niin miten sä ajattelet? Mitä sä kertoisit näille palvelukehittäjille? Tämä on talo täynnä ja netissä lisää. Et mistä nuoren pitäisi saada apua, kun hän sitä tarvitsee? No varmaan yksi paikka on just se, että aika moni lähtee googlaamaan tänä päivänä, ainakin näistä minun ikäisistä ihmisistä, että sitten olisi sillä lailla esimerkiksi siellä kaupungin ja kunnan sivuilla helposti löydettävissä, eikä sille jonkun ihmeellisen mutkan takana. No. Ja toki sitten, että jos sitä joltakin aikuiselta sitä apua lähtee kysymään, niin se aikuinen ottaisi siitä kopin, eikä sitten olisi, että antaa listan numeroista, että soittelepa täältä. Ja toki mä ajattelen, että jos joku kysyy multa, niin mä, jos vaan pystyn auttamaan, niin ajattelen, että se on siinä vaiheessa myös mun tehtävä hoitaa sitten eteenpäin. Okei, kiitos. Mä oikeastaan jatkasin tästä nyt sitten sille puolelle, tavallaan tälle palvelupuolelle. Ja nyt mä osoittaisin kyllä Arjalle kysymykseni. Eli tavallaan mä tiedän, että sä oot ollut todella niin kuin pitkään mukana kehittämässä erilaisia palveluita ja hyvin vahvasti integroivia palveluita. Miten sä näet, että tavallaan silloin kun te lähditte tekemään sitä työtä niissä eri asioissa, niin mistä se tarve on aina silloin noussut, että tavallaan, että mihin tarpeeseen te halusitte lähteä vastaamaan niillä asioilla? Ja kuka siitä oikeastaan oli aloitteellinen? Eli tavallaan kun sä, oliko ne vähän erilaisia ne tilanteet, missä sä oot ollut, vai onko niissä jotain yhtenäisyyttä? Joo, tämä mikki on mielenkiintoinen ja kysymykset kans. No, todella kun yli 30 vuotta tätä työtä on tehnyt, niin siitä lähtien oikeastaan, kun mä oon niin kuin aloittanut sitten tämän urani, niin oon tehnyt perheiden kanssa työtä ja tämä integraatiivisuus on ollut siinä niin kuin työssä koko ajan mukana, koska se on tullut niin kuin näiden perheen jäsenten kautta sitten niin kuin esille tämä palvelujärjestelmän hajanaisuus, pompottelu, ei oteta vastuuta, tulee katkeamia. Eli tämä on niinku tää mun semmoinen niinku johtotähti ollut tässä työssä koko ajan. Ja jotenkin sitä mä ajattelen, kun mä oon ollut psykiatrian puolella erikoissairaanhoidossa ja sitten on ollut siellä monella puolella sitten tehnyt kotikäyntityötä hyvin paljon, varmaan parikymmentä vuotta. Ja nyt sitten Oulussa on taas niinku mielenterveyspuolella, ollut päihdepuolella, nyt sosiaalipuolella ja välillä nämä on kaikki ollut yhdessä ja erikseen. Eli tätä hallinnollista muutostahan on tapahtunut, mutta tavallaan se, että se hallinnollinen muutos ei saa estää sitä, että mitä varten me tätä työtä tehdään, keitä varten me ollaan olemassa. Ja tämä on varmaan niinku semmoinen, jota mä joskus niinku mietin ja turhaudunkin, että miten tämmöinen asia voi olla niin vaikea, että katsottaisiin se perheen tilanne yhdessä, käytä siellä kotona, nähtäisiin sitten se sosiaalinen verkosto, tuet, tulisi ymmärrys tilanteeseen paremmin, kuunneltaisiin niinku ihan eri tavalla kuin se, että on jossakin konttorissa tapaaminen, missä on iso joukko asiantuntijoita ja asiantuntijat keskenään keskustelleen ja vielä niin, ettei välttämättä asiakas edes ymmärräkään. Eli mä tarkoitan tällä sitä, että tämmöinen niin kuin integratiivisuus tarkoittaa myös erilaista työotetta, liikkuvaa työotetta, kotiin suuntautuvaa työotetta ja sen niin kuin kaikkien perheenjäsenten tilanteen huomioiminen, koska sen on myös käytännössä huomannut, että joskus se voi olla jopa niin, että se joka lähtee hakemaan apua itselleen, niin hakeekin apua koko perheelle. Eli tavallaan sä nostit sieltä hyvin vahvasti esiin sen, että tavallaan se tarve on noussut niistä perheistä ja niiden perheenjäsenistä ja tavallaan se, että he on sitä kautta, niin kuin sä oot kuullut tai se on kuultu, se heidän tavallaan niin kuin huoli siitä.
että tavallaan, että nyt tässä olisi tarve tehdä ehkä hieman eri tavalla näitä asioita. Mm. Mä olisin vähän tarkentanut vielä sitten tavallaan sitä, että silloin kun sitten tavallaan se tuli kuulluksi se perheen niin kuin tavallaan se nostama asia siitä, että tässä tarvitsisi tehdä jollain muulla tavalla työtä, niin kuka tavallaan oli aloitteellinen sillä, että saatiin tavallaan tämmöinen esimerkiksi vertikaalinen integratiivinen työ niin kuin alkuun? No kyllä, niin kuin minä itse olen ollut aloitteellinen ja sen takia sitten vielä opiskellut näitä hallinnollisia kuvioita, että olen päässyt tähän tehtävään, jotta voin vaikuttaa tähän asiaan, koska huomasin niin, että jos ylinjohto ei tähän sitoudu, niin ei tapahdu mitään. Eli silloin tullaan myös tähän johtamiskysymykseen. Mm. Eli tavallaan se sitten mahdollistaa tämmöisen erilaisen työotteen, että ei tule sitä osa-optimointia eikä sitä, että no nyt tässä liikutellaan rahaa, että se niin kuin kaatuu siihen, että minun yksiköstä kukaan ei saa mihinkään lähteä. Et sitten tietenkin se, että kun on kokemusta siitä, että on esimerkiksi ollut sairaanhoitopiiri ja peruskunta ja se yhteistyön tekeminen niin kuin siinä, niin kyllä se niin kuin on ollut se raja tai yhteistyöpinta, miten se nyt sanotaan, niin aika syvä. Et sillä tavalla, kun aikanaan Kainuun maakuntaa sitten oli myös rakentelemassa, niin sieltähän saatiin niinku tämmöinen niinku rajapinta poistettua sitten tässä asiassa. Ja sitten taas Oulussa meillä oli omat mielenterveyspäihdepalvelut ja on edelleenkin avopalvelut omat. Eli jotenkin tuntuu edelleenkin niin, että silloin kun ollaan niinku samassa organisaatiossa ja se on niinku semmoinen niin kuin strategiaan laitettu asia, että näin toimitaan, niin se lähtee paremmin toimimaan, mutta sitten kun tullaan tähän, että mennään eri organisaatioihin, niin se ei olekaan helppoa. Mm. Että sitten siihen äkkiä tullaan sit siihen, että ei tämä niin kuin toimi eikä onnistu. Ja sitä mä oon myös sit miettinyt, että onko tämä myös semmoinen asia, mikä pitäisi koulutuksissa enempi huomioida, että kun tuntuu, että tässä nyt tätä samaa myllyä pyöritetty niin kuin monta vuotta ja aina vähän niin kuin aloitetaan alusta, että tämmöinen perinteinen toimintakulttuuri vaan imee jotenkin porukka. Joo, se on ihan totta, mutta nyt me mennään vielä tähän niin kuin se, niin kuin syvemmin tähän tavallaan se, että kun tämä oli se alkukysymys enemmänkin, että kuka oli aloitteellinen. Nyt mennään oikeastaan siihen prosessiin, mä annan Jukka sulle nyt, että... Kiitos. Joo, mä oikeastaan jatkaisin mieleeni nyt Satu sulle. Sä oot niin kuin perhekeskusta ollut luomassa Rohjalle. Niin tässä me kuultiin, että usein kun hallintokuntia tai tasoja ylitetään hallinnollisesti, se on vaikeaa. Mutta entä sitten asiakkaat? Miten teillä oli asiakkaat mukana sen, niin kuin sen toiminnan suunnittelussa? Siis tarkoitatko nyt perhekeskustoiminnan vai? Kyllä. Miten, niin kuin, oliko, paitsi sen seuraavan, niin onko siinä teidän toiminnassa ollut... Okei. Mä hyppäsin yli. Mutta vastaa siihen, pistä seuraava, Rikard, niin, koska mä ajattelin, että tässä oli näitä hallintokuntia, mutta mua kiinnostaisi nyt, miten asiakkaat on ollut mukana. Siis perhekeskustoiminnan suunnittelusta niin. Meillä Lohjalla. No siis meidän perhekeskus on Lohjalla aloittanut toimintansa 3 vuotta sitten, eli 2013. Ja meillä on siis siellä, mä nyt lyhyesti ensin kerron, mitä palveluja meillä siellä on, eli meillä on siellä neuvolatoimintaa, sitten on neuvolapsykologi, lapsiperheiden kotipalvelua, ehkäisevää perhetyötä. Sitten meillä on kuntoutustoimintaa siellä, eli meillä on fysiotoiminta, puheterapia, neuropsykologin ja neurologin, lasten neurologin palvelut ja sitten perheneuvolan palvelut. Mä toivon, että tähän tuli nyt kaikki lueteltua. Sitten meillä on myös niin kuin avointa päivähoitotoimintaa siinä. Eli kyllä tämä nyt lähti ihan siis niin kuin organisaation tarpeista, tai siis tietysti lapsiperheiden tarpeista sillä tavalla, että haluttiin koota palveluja yhteen ja ammattilaisia yhteen, että meidän perheet sais sitä entistä parempaa ja sitten niin kuin ammattilaisten kanssa yhdessä tekemään palvelua. Ja nyt kun me nyt toimintaa ollaan kehitetty, tätä perhekeskustoimintaa Lohjalla, niin nyt ollaan sillä tavalla ottamassa perheitä entistä enemmän niin kuin toiminnan suunnitteluun mukaan. Eli me ollaan esimerkiksi nyt perustettu tämmöinen vanhempainrinki. Ja aina, minkälaista toimintaa me nyt sitten suunnitellaan, niin me otetaan se vanhempainrinki tähän mukaan ja kysytään heiltä, että miten teidän mielestä, ollaanko menossa oikeaan suuntaan, mitä te ajattelette, tuoko tämä meidän lapsiperheelle jotakin lisää. Esimerkiksi nyt kun nostit tuon tiedon esille tuosta tiedon saamisen, niin se tuli meillekin esille. Me tehtiin ihan kysely tuossa vuosi sitten, että lapsiperheelle, että
Että esimerkiksi kysyttiin siitä, että miten te tiedätte meidän palveluista. No vastaus tuli, että ei kovinkaan hyvin. Ja yksi, mihin me lähdettiin sitten tekemään muutosta, niin ihan nettisivujen tarkentamiseen. Eli koottiin yhden sivuston alle lapsiperheiden palveluita. Ja tästä muun muassa sitten meidän vanhempainringiltä kysyttiin neuvoja ja vähän, että miltä tämä teistä vaikuttaa. Joo, mä oikeastaan palaisin sitten siihen edelliseen diaan takaisin. Me tästä vähän enää edes takaisin, eli tavallaan, mutta nyt mä oikeastaan kysyisin Irmeli kuule sulta. Eli tavallaan kun te käynnistitte oikeastaan sitä kokonaisuutta silloin, niin miten se prosessi käynnistyi? Eli tavallaan Arja tuossa just sanoi sitä, että se on vähän hankalaa, kun ollaan eri organisaatioissa. Ja nyt se, kun sä tuossa vähän aika sitten kerroit siitä, että tavallaan te olette Tampereen yliopistollisessa sairaalassa, ja sitten siellä on kuitenkin siellä on ne kunnat, joiden kanssa te teette nyt tällä hetkellä tiiviisti. Eli te olette täysin eri organisaatioissa, niin kuinka te saitte sen prosessin tavallaan käynnistymään? No sen prosessin taustalla on itse asiassa sellainen kehittämishanke kuin lasten mielenterveystyön kehittämishanke, jossa nimenomaan kehitettiin tämmöisiä helppokäyttöisiä arviointimenetelmiä lasten mielenterveyden ja psykososiaalisen hyvinvoinnin arviointiin. Se tehtiin silloin 2007-2009 yllätys Pirkanmaalla ja Etelä-Karjalassa. Ja saatiin, kuka muistaa, 2000 vai enemmän, oli Lamikessa mukana. Yli 2500 perhettä, joiden neuvola- ja kouluterveydenhuollon käynneillä terveydenhoitajat ja sitten toisaalta opettajat ja päivähoidon henkilöstö täytti näitä lappuja ja niitä tehtiin. Ja siinä niin kuin vähän tuotettiin tietoa myös tähän laajennettuun terveystarkastukseen, mikä on nyt sitten niin kuin, mutta tämmöinen tausta siellä on takana, että siellä on niin kuin kyllä 2500 perhettä, joiden ääntä kuultiin ja palautetta kysyttiin. Ja sitten huomattiin, että palveluketjusta puuttuu palaa. Puuttuu se palaa, että miten saadaan helposti niin kuin perustason käyttöä niin kuin tämmöistä mielenterveysasiantuntijuutta. Ja sitten kyllä se oli varmaan innostuneet kehittämistyöntekijät, jotka olivat aloitteellisia. Ja sitten siihen tuli avuksi lastenpsykiatrian vastuualueen johtaja, joka antoi luvan, että tämmöistä palvelua saa ruveta kehittää. Ja sitten sitä kautta. Saisinko tarkentaa, mistä tuli se viesti, että nämä puuttuu? Tuliko se sieltä laskusta. Me laskettiin, että näin ja näin moni, meille tuli sieltä hankkeesta tietoja, näin suuri osa tarvii näitä ja näitä palveluja. Sitten me laskettiin, kuinka moni saa näitä ja näitä palveluja. Sitten se lasku ei niin kuin ollut yhteneväinen. Ajattelin, että pitäisi saada enemmän. Eli että perusterveydenhuollon pitäisi saada niin kuin käyttöönsä lisää asiantuntemusta, että siellä voitaisiin niin kuin monialaisemmin hoitaa. Kyllä se on se laskutehtävä, joo, mistä niin kuin se johtopäätös tehtiin, että jotain täytyy olla enemmän ja lisää. Joo. Mutta sitten tavallaan mä ehkä kuulen sen, että teillä oli joku konkreettinen asia, jota te ensin teitte yhdessä, eikö niin? Eli se oli se Lamike-hanke. Kyllä. Joo. Mutta miten se pitää tavallaan siinä, niin kun, sitten kun te menitte eteenpäin ja tavallaan te näitte, että siellä niin kun puuttuu jotain, niin miten te varmistitte tavallaan sen, että se tuli niin kuin molempien osapuolien tavallaan tarpeisiin? Siinä käytiin sitten näitä keskusteluja erikoissairaanhoitajien ja kuntien välillä siitä, että olisiko tällainen työskentelytapa niin kuin hyvä idea. Joo, koska mä muistan aikaisemmalta ajalta tavallaan juuri sen, että tässä oli niin kuin tavallaan laskutusongelmia kaikkia valtavasti ja aikaisemmat yritykset niin kuin kaatu käytännössä niihin. Joo, tässä oli vähän semmoista, mä ajattelin, että se oli vähän semmoista häiriköintiä, että mentiin vähän semmoiselle alueelle, missä piti tehdä vähän niin kuin sääntöjen vastaisesti. Joo. Mä siirtyisin sitten, Harri, sinuun. Jos pidetään tämä sama asia, niin kuin kysytään sinulta, että miten teillä prosessi käynnistyi? Eli mistä se lähti liikkeelle ja miten te varmistitte, että nämä eri osapuolten tarpeet, siis nuorisopsykiatrian ja koulun oppilaiden ja opettajien ja oppilashuollon tarpeet tulivat vastatuiksi. Kuka käynnisti prosessia ja miten se käynnistyi? Nuorten osalta en muista, miten se meni. Eli nyt ollaan aloittamassa niin kuin lasten osalta tätä HYKS-varhain toimintaa, mutta että nuorten osalta sitä on tehty jo pidempään. Ja
ehkä se perusajatus on se, että kun ne lapset ja nuoret on siellä arkiympäristössään siellä kouluissa ja oppilaitoksissa, heidät kohdataan siellä jatkuvasti ja he tuovat ne murheensa tavallaan siellä esille. Et se yhteistyö on niin välttämätöntä siitä näkökulmasta. Ja yksittäisten työntekijöiden kohdalla se toimii yleensä ihan hyvin, mutta tavallaan rakenteissa sitten ehkä ollut sillä, että nämä on vastannut siihen tarpeeseen, että silloin kun koululla herää semmoinen akuutti huoli, missä tarvittaisiin niin konsultaatiota, niin nämä mallit antaa siihen niin hyvän mahdollisuuden. Sitten on nuorten osalta erittäin hyviä kokemuksia. Ja tässä myös tulee tavallaan se räätälöinti, että mennään ihan sen nuoren ja perheen mukaan, että mitä te tarvitte. Ja sitten toimitaan sen mukaan, että se on niin erittäin aika poikkeuksellista ehkä meidän toiminnoissa, että voidaan toimia näin. Ja niin matalalla kynnyksellä ja ehkä myös niin, että se ei ole niin virallista kuin sitten moni muu toiminta, että sitä voidaan tosiaan tehdä se yksi kerta tai viisi kertaa. Sitten jos todetaan isompi tarve, niin sitten lähdetään miettimään sitä ohjaamista eteenpäin. Mutta kyllä se on lähtenyt ehkä molempien osapuolten tarpeesta siihen, että on tunnistettu, että yhteistyötä tehdään ja nuoret ja lapset on niitä samoja, ne on molemmissa ympäristöissä, että se on niin välttämättä miettiä siihen sitä rakennetta. Jos sä mietit taaksepäin, muistatko kuka niin kuin ekaksi sanoi, että nyt meidän täytyy tehdä tämä eri tavalla? Kyllä uskon, että se sieltä HUSin puolelta on tullut se aloite tavallaan ja siitä, että niitä nuoria on paljon, jotka tarvitsevat sitä apua. Tavallaan se ratkaisu ei voi olla se, että kaikki hoidetaan pelkästään siellä, vaan tavallaan perustaso pitää olla siinä mukana. Ja ehkä myös se perustason osaamisen lisääminen pikkuhiljaa tämän yhteistyön kautta on siinä yksi näkökulma. Sitten mä menisin oikeastaan siihen diaan, jossa me käytiin, jossa oli pieni norsu siinä mukana äitinorsun kanssa. Ja mä oikeastaan Tytti sinulle, että mä tiedän, että sä oot Lasse-hankkeen aikana, että te teitte käytännössä 59 kunnan kanssa töitä. Ja sitten siellä on niin paljon erilaisia kehittämiskokonaisuuksia, mutta mä tiedän, että esimerkiksi siellä neuvoja ja lastensuojelun välistä niin kun työtä kehitettiin. Ja mä kysyisin oikeastaan se, että tuohon, mitä Jukka jo aikaisemmin kysyi tavallaan näistä asiakkaiden mukanaolosta, mutta mä kysyisin oikeastaan, miten henkilöstö oli tavallaan joko siinä tai sitten niissä muissa kehittämiskokonaisuuksissa, että tavallaan mukana, että kuinka se oli, että tavallaan, koska ehkä se, miten mä ajattelin, että jos ei henkilöstö ole mukana, niin kuinka me saadaan se asia oikeasti toimimaan muuten? Joo, sehän on ihan, jos mä ajattelen ihan todellakin nyt kehittämisen viitekehyksessä. Tällä hetkellä mä toimin hyvin mielenkiintoisessa kohdassa, eli mä oon niin kuin lapsiperheiden sosiaalityöntekijänä psykososiaalisissa palveluissa Hämeenlinnassa, joka on nyt tämmöinen vähän uudenlainen näkökulma tähän perinteisesti aikuissosiaalityön niin kuin tavallaan sisällä olevassa palvelussa. Ja siellä mulla on semmoinen olo näin kuin vuosien kehittämistyön jälkeen, että siellä on nyt SHL:n lainmuutoksen mukaan niin kuin kenttävapaa, että siellä voi kehittää nyt hyvin pitkälle erilaista niin kuin toimintatapaa taas siihenkin just tänne peruspalveluihin. Ja mä ajattelen nyt tätä henkilöstön osallistamista, niin sehän on, jos ajatellaan kehittämistä, niin ihan kaiken A ja O. Mutta toi, mitä tuossa aikaisemmissa puheenvuoroissa tuli esille, se, että siihen pitää olla lupa, siis tämä johtamisen niin kuin, sanotaan vaikka, että innostaminen myös siihen mukaan, että se on ihan ehdoton juttu, että sieltä lähdetään, että sen jälkeen tulee lupa ja henkilöstön niin kuin toimia ja ylipäänsä innostua mukaan tähän kehittämistyöhön. Että se on kyllä ihan perustavanlaatu oleva juttu. Ja että heille pitää luoda siihen niin kuin mahdollisuus No, en mene sitten sen pitemmälle siihen, että miten se kohtaava kehittäminen tapahtuu. Et ensin pitää kohdata henkilökunta ja henkilöstö ja tehdä siitä asiasta heille niin kun sellainen visio ja näkymä, että siitä tulee olemaan meille niin kun enemmän todellakin niin kun hyötyä ja meidän asiakkaille hyötyä siitä toisenlaisesta toimintatavasta kuin mitä aiemmin on ollut. Ja mä ajattelin, että se on niin kuin aika hyvä ja hedelmällinen lähtökohta siihen, että saadaan ihmiset innostumaan ja mukaan. Ja kyllä siinä tarvii olla sitten ne innostajat, eli ne kehittäjät mukana tavalla tai toisella, fasilitoimassa sitä työskentelyä. Et sillä tavalla ihmiset saadaan mukaan kehittämään omaa työtään. Et siitähän siinä on kysymys. Eli tavallaan sä nostat hyvin vahvana tavallaan sen, niin kuin sen selkänojan, mikä pitää olla, kyllä, joka on kyllä tässä tullut muiden puheenvuorossa kanssa. Mm-hmm. Joo. Ja että pystyy tavallaan tulemaan mukaan siihen. Kyllä, joo.
Mä voisin Jukka antaa sinulle, joo. Jos me otetaan sitten tämä viimeinen, ihan jo palataan takaisin tänne perhekeskukseen. Miten sä kuvasit, miten se lähti, niin kuin, että miten te kokoisitte niitä palveluita yhteen ja miten se toiminta käynnistyi? Miten perheet, sä kerrot myöhemminkin, että eivät he heti löytäneetkään, eivätkä tienneet miten tulla, mutta kerro siitä käynnistymisestä. Siis kyllä he löysi meidän perhekeskuksen, mutta ehkä se, että mitä palveluja sieltä löytyy, niin sitä keskusteluahan me käymme edelleenkin, eli sitä tiedottamisen tärkeyttä ja näin. Ja meillähän on siis semmoistakin, niin kuin meidän tarkoituksenahan on, että perhekeskukseen voi tulla muutenkin, eli sinne voi tulla vaikka päivällä, jos lapsi tarvitsee ruokailua, meillä on siellä mikroaaltouunit, sinne voi tulla lämmittämään lasten ruoan, tai siellä voi imettää vauvaa, tai siellä voi tehdä WC-reissut ja tämmöiset ihan käytännön asiat hoitaa. Plus sitten siellä voidaan myös järjestää erilaisia kokoontumisia. Me ollaan järjestetty siellä tapahtumia. Me ollaan hemmottelua äideille, äitienpäivätapahtumia. Sinne he saivat tulla koko perheen voimin. Meillä oli siellä järjestetty lapsiparkki siksi ajaksi, että vanhemmat sai käydä erilaisissa hemmottelutuokioissa ja muita. Että koko ajan me niin kuin enemmän kehitetään sitä toimintaa myös niin, että se ei ole pelkästään semmoinen, että he tulevat saamaan jotakin palvelua, vaan myös sitä, että se on semmoinen yhteinen kokoontumispaikka myöskin. Niin, että se käynnistyi, mutta sitten se lähti saman tien muuttumaan, niin kuin löydettiin erilaisia. Joo, siis se oli ihan meidän niin kuin toimintasuunnitelmassa heti alkujaan, että tehdään myös niin kuin yhdessä asioita perheen kanssa. Ja tätä työtä me tehdään edelleen ja mietitään, että mitä ne muodot on, joita tehdään sitten yhdessä. Että se olisi myös semmoinen, niin kuin, semmoinen, että siellä myös tapahtuisi ihan kivoja asioita myöskin. Me on järjestetty konsertteja esimerkiksi. Ja sitten, että saadaan myös sitä henkilöstön yhteisöllisyyttä, niin sitten meillä on kaikenlaisia, meillä on yhteisiä pikkujouluja siis henkilöstön kesken ja nyyttärilounaita muun muassa ja tämmöistä. Ja niin kauan kuin me ollaan vielä norsukuvassa, niin mä olisin nyt antanut kenelle tahansa muulle kommentin tästä, että onko teillä kokemusta siitä, että asiakkaat olisivat osallistuneet tällaisen integratiivisen toiminnan suunnitteluun tai kehittämiseen vinkiksi niille, jotka nyt lähtevät kehittämään? Joo, no oikeastaan nyt mitä Oulussa on tehty, niin me puhutaan hyvinvointikeskuksista. Meillä on 6 hyvinvointikeskusta, viimeisimmät muodostettiin 1.4. Alueet ovat hyvin erilaisia, se tarkoittaa sitä, että kun on katsottu se alueen väestön niin kuin palvelutarve, niin jollakin alueella on enempi työtöntä, jollakin alueella on enempi lapsiperheitä ynnä muuta. Eli sen mukaisesti ne keskukset on muotoutunut. Siellä keskuksessa toimii kaikki sote- ja terveyspuolen toimijat. Väestöpohjat vaihtelee semmoisesta 70 000 asukkaasta 25 000 vähän niin kuin, että miten ne alueet sitten on mennyt. Ja tavallaan nyt kun ajatellaan vaikka tämä Kontinkankaan hyvinvointikeskus, mikä meillä nyt ensimmäisenä lähti käyntiin, niin siellä on sitten perhepalvelut yhdistetty yhden esimiehen alle. Ja tämä on myös mielenkiintoinen prosessi ollut, koska perinteisesti ihan terveydenhoitajia saa johtaa vain terveydenhoitajia ja sosiaalityöntekijä. Mutta nyt me on katsottu niin, että se osaava henkilö johtaa sitä kokonaisuutta ja siellä on eri alan ammattilaiset töissä. Perustason neuvolatyö ja sitten sosiaalityö. Sen lisäksi keskuksissa toimii lastensuojelun työntekijät, eivät ole erillisissä muualla jossakin kaukana. Ja nyt tässä vaiheessa, kun meillä on omaa lasten- ja nuorisopsykiatriaa ja sitten myös aikuispsykiatria, päihdepalvelut, ne siirtyy kanssa toimimaan keskuksiin. Tässä on ollut tilaongelmia, mutta näin se integraatio parhaiten toteutuu, että ne ovat siellä ja sitä kautta asiakkaat saa jouhevasti palvelut. Ja nyt kun näitä muodostuu, meillä on uusia asutusalueita. Ouluhan on Suomen lapsirikkain kaupunki, että ottaen huomioon, että ollaan tuolla pohjoisessa, mutta meillä on eniten lapsiperheitä, mitä Suomessa konsanaan, niin meillä nyt lähdetään vielä muodostamaan tämmöisiä hyvinvointipisteitä, jotka tavallaan sit ovat myös niin kuin sen alueen tarpeeseen rakennettuja. Ja meillä on paljon ollut kuntalaisten kuulemisia, asiakkaiden kuulemisia ja toiveita siihen, että esimerkiksi tämmöistä hyvinvointipistettä tulee niille alueille, missä on paljon lapsiperheitä, joissa sitten on tiettyinä aikoina myös iltaisin neuvolatoimintaa ja lapsiperheiden palveluja. Eli se on tavallaan, kioski, jonne voi niin, tavallaan semmoista just, ettei tarvitse
lähteä niin kuin lapsiperheen liikkeelle johonkin. Ja sitä, että nyt pystyttäisiin enemmän vielä integroimaan näitä palvelutarpeen arviointia ja pakollisia suunnitelmia, kun me nyt tiedetään, että on asetusta ja lakia ja kaikenlaista pitää aina tehdä, että tuo päivähoito on mukana. Alueellisesti on paljon työpajoja, missä henkilöstö käy läpi, että miten tehdään yhdessä töitä. Eli meillä on sivistys- ja kulttuuritoimi tässä mukana, koulut ja päiväkodit. Ja nyt esimerkiksi sain viesti, että yksi alue, mikä meillä on taas uusi tämmöinen HVK-alue, niin siellä on tämmöisiä työpajasarjoja, missä on tämä koulupuoli ja sen alueen työntekijät myös mukana, jotka toimii lapsiperheiden kanssa. Ja sitten me on hyödynnetty sitä verkostokoordinaattori konsulttitoimintaa, mikä aikanaan THL taas Takesin rahoittamana on niin kuin tehty, että me on pietty sitä yllä, että koko ajan meillä tämä verkostomainen työote on. Ja myös niissä tilanteissa, missä on työntekijöitä, niin on asiakkaita vaihtelevaisesti, kokemusasiantuntijoita, että se, minäkin olen heitä. Arja, meidän pitäisi ehkä Irmelille ja Tytille antaa ihan lyhyt kommentti tästä ennen kuin mennään seuraavaan dia. Palataan siihen, että... Se on mikki siinä vieressä. Niin, se meidän työhön liittyvä palaute on tullut niistä ensin siitä sen hankkeen palautteesta, kun tutkittiin näitä mielenterveysasioiden selvittelyä, niin perheiltä saatiin vankka viesti siitä, että lapsen psykososiaalista hyvinvointia on syytä selvittää osana neuvolaterveydenhuoltoa, ja he eivät loukkaannu siitä, jos sitä selvitetään. Ja tavallaan semmoinen palaute rohkaisi siihen tietysti sitten, että sitä selvitetään, ja sitten kun selvitetään, sitten tietenkin tulee sitä asiaa, mitä pitää lisää selvittää, ja siihen on vastattu sillä konsultaatiotyöllä. Toinen semmoinen viesti on saatu tästä, missä äsken esitin, että ammattilaiset näyttää pelkäävän enemmän sitä lapsen mukaan ottamista niihin keskusteluihin kuin lapset itse. Mutta ja lapsista perheet. 3/4 oli sitä mieltä, että puhuttiin just oikeista asioista. Niin se on semmoinen, mitä ollaan sitten mietitty, että tämmöistä rohkaisevaa. Tämä on ollut niin kuin sen, että on uskallettu mennä eteenpäin näissä asioissa aika voimakkaasti. Joo, ihan vaan komppaan noita sun ajatuksia myöskin siitä, ja tosiaan seuraava. On näitä erilaisia paneeleita ja näitä raateja, mitä on eri paikkakunnilla, ja niissähän on sitten usein, mutta se on ehkä enemmän semmoista yleisemmän tason niin kuin, kansalaisten kuulemisia. Ja mä ajattelen nyt sitten näissä hankkeissahan tosiaan, missä mäkin olen ollut mukana, niin on asiakaspalautetta kerätty ja tehty aika niin kuin kattaviakin niin kuin, tavallaan suosituksia ja esityksiä sitten sen hankekehittämisen jälkeen, että mitkä on juuri niitä asioita, joita sitten niin kuin lapsiperheet, vanhemmat tai läheiset toivovat, että miten niin kuin palvelut kehittää. Mutta se mikä on siinä, sit se point vähän niin kuin mietityttää, että miten ne sitten käytäntöön menee niin kuin nämä suositukset, että hankkeet on hyviä ja sieltä tulee ihan konkreettisia ehdotuksia asiakkailta, lapsilta, vanhemmilta, nuorilta, että mitä pitäisi tehdä, mutta miten ne sitten niin kuin toteutuu, niin sehän hanketyössä jää aina vähän niin kuin ilmaa leijumaan. Että toivoisi, että ne toimisi näin kuin sä kuvasit tuossa äsken, että siitä seurasi tätä ja tätä. Noin, mä oikeastaan jatkaisinkin tuosta. Tuolla näkyy kaksi kysymystä, mutta mä otankin niistä sen viimeisen, koska musta tuntuu, että tästä ensimmäistä on jo vähän käsitelty. Ja eli minkälaisia rakenteita on luotu toiminnan ylläpitämiseksi ja arvioimiseksi? Eli tämä tavallaan nousee monessa kohtaa se asiakkailta saatu palaute, ja tavallaan, että se on niin kuin ollut se, joka on niin kuin muokannut. Ja sitten taas toisaalta se myös, että toiminta on koko ajan muuttunut siitä lähtien, kun se käynnistyi. Niin nyt mä ajattelin, että Harri, mä osoitan kysymyksen sulle, eli tavallaan onko teillä tehty jotain ihan selkeitä rakenteita tavallaan siihen nyt, koska niin kuin Tytti jotenkin nosti äsken esiin sen, että hanketyössä annetaan joitain ehdotuksia, mutta että miten ne sitten tavallaan siinä vaiheessa, kun se toiminta on ihan niin kuin joka päivästä, niin onko teillä semmoisia rakenteita, että tavallaan se toimii, niin kuin, että saatte sitä arviointitietoa systemaattisesti? No ehkä tällä hetkellä isona haasteena siinä on se, nämä meidän asiakastietojärjestelmät, jotka eri hallintokunnan erilaisia, että ainakin Vantaankin osalta on aika isot odotukset ehkä Apotille, että mitä sieltä saa, että se mahdollistaa sen tiedolla johtamisen ilman että tarvii niin kuin erikseen vielä kerätä tietoa jotain muuta kautta, että se tulisi suoraan sieltä järjestelmistä, että se on aina haaste, että jos se ei tule suoraan mistään, niin kuka ikään kuin kerää sen ja mistä, että kenen vastuulla se ja miten se kootaan eri tahoilta, että se on se iso haaste näissä kaikissa, että sen hankkeena ja siinä on aina se ohjausryhmä,
ja kerätään sitä tietoa, sen kautta on tutkimusta ja muuta, mutta toi on se kriittinen kohta, eikä siihen oikeastaan vielä ainakaan meillä kauhean hyvää vastausta ole. Että tosiaan odotukset on siinä, että jatkossa se perustietojärjestelmä on semmoinen, mistä saadaan se tarvittava tieto ja mistä pystytään myös niin kuin saamaan ihan sellaista tutkimustiedon tasosta, mitä voidaan sitten hyödyntää. Eli tavallaan niin kuin tietojärjestelmä tukisi sitä toiminnan seuraamista ja sitten se tavallaan se koostuu sinne johdon tietojärjestelmiin niin kuin tavallaan se, että he pystyvät tavallaan tekemään sitten niitä päätöksiä sen pohjalta. Niin, tämä oli varmaan sun tämä viesti. Kyllä. Sitten mä oikeastaan mentäisin siihen viimeiseen diaan varmaan ja sitten me olisi varmaan sitten muutama kysymys yleisöllekin sen jälkeen vielä. Eli miltä nämä kuulostaa sun korviin? Sulla on omaa kokemusta palvelujärjestelmästä, sulla on ystävien, tuttavien kautta kokemusta siitä, miten joku toimii tai ei toimi. Tässä sä oot kuullut niin kuin erilaisia ihan lyhyesti, mutta aamupäivällä ja tässä, niin miltä ne on kuulostaa nuoren korvien? No nyt kun mietin tänä päivänä, niin olen huomannut sen, että sitä kokemusasiantuntijuutta ja sitä, että miltä se tuntuu olla hoidettavana, ohjattavana tai jotain muuta, että sitä aika paljon halutaankin kuulla ja se on välillä jopa tosi kysyttyäkin ja olen siitä tosi iloinen, että pääsen edes sitten tällä lailla, niin kun ei ole sitten ehkä silloin itse niin asiakkaana voinut sitä kertoa ja sanallistaakaan, että miltä se tuntuu ja sitä toivon kyllä ehdottomasti lisää ja niihin, ihan niihin rakenteisiin jo opiskeluun ja kun ammattilaiset opiskelee jo, että he kohtaisivat oikeasti niitä ihmisiä, joilla on sitä kokemusta, eikä vaan niistä kirjoista. Voiko mennä ihan, mieti vaikka sitä, mitä kuulit Irmelin esittävän, siis jossa kysytään sitten nuoreltakin, että millaista oli olla tässä porukassa, missä oli eri ammattilaisia, ja sieltä nuoret sanoivat, tai ne oli usein lapsia, jotka sanoivat, että oikein tärkeistä asioista puhuttiin ja näin, niin miltä se kuulosti se malli? No, mä kuuntelin sitä, että tosi tärkeää, että lapset on mukana ja että ei jätetä ulkopuolelle. Että toki on hyvä, että joskus on, että aikuiset puhuu keskenään. Kaikkea ei tarvitse lapsen kuulen eikä kannata keskustella, mutta että lapsi oikeasti tietää, että mitä hänen elämässään ollaan tekemässä. Voi olla aika isoja sijoituksia ja muita, että niistä puhutaan lapsen kuulee ja kysytään sitä mielipidettä ja mahdollisuuksien mukaan otetaan sitä huomioon. Entä sitten tämä Oulun tällainen, missä kootaan kaikki yhteen ja niin kuin kootaan ne tapauksen ympärille. Haluatko siitä sanoa jotakin? No silloin mun, kun on ollut asiakkaana, niin ei ole vielä ollut sitä mallia, mutta se kyllä kuulostaa ainakin. Olisitko toivonut sellaista? No varmaankin. Joo, vaikea sanoa. Miltä sitten Harrin kuvaama, että koulussa, että ei tarvitsekaan lähteä koulusta jonnekin, vaan sinne kouluun tuodaan tämä, niin osaatko sä siitä, tai haluatko sä sanoa siitä jotain? No se kuulostaa siinä mielessä hyvältä, että se madaltaa sitä kynnystä varmasti siihen avun hakemiseen, mikä voi olla aika korkea ihmisillä, ja että se ehkä tulee nopeammin, jos se tulee sinne kouluun ja koulun kautta. Että ei tarvita niitä pitkiä odotusaikoja, mitä voi olla sitten, jos joutuu lähteä sinne erikoissairaanhoitoon asti. Ja se on lapselle ja nuorelle kuitenkin paikka, missä vietetään aika iso aika, että sikälikin aika tärkeä elementti siinä verkostossa. Kiitos. Okei, Arja, ota se yleisö. Joo, mä ajattelin, että mä oikeastaan voisin ottaa yleisön mukaan, eli tavallaan kun he on nyt keskustellut tässä, tai on nostanut asioita esiin, erilaisia tavallaan siitä, että kun lähdetään tekemään tavallaan tämmöistä perustason ja erityistason niin kuin integraatiivisia työmalleja ja sitä työtä, ja niin miltä tämä toisaalta teistä kuulostaa nyt, ja miten te haluatte sitten nostaa täältä joitain asioita nyt semmoisia esiin vielä, taikka kysyä heiltä jotain? Tuolla. Eli nyt saa kysyä vapaasti tarkentavia kysymyksiä ja kommentoida sitä, mitä täällä paneeli on esittänyt. Tuo Tampereen esimerkki on minusta sillä lailla hurjan kiinnostavaa, että myöskin muistetaan kehityksen hitaus ja juuret. Että itse asiassa pohjimmiltaan se lähti liikkeelle jo silloin, kun Tampereelle perustettiin sosiaalipsykiatrian professuuri ja Erik Anttinen rakensi pohjaa. Sitten tuli Tuula Tamminen lastenpsykiatrian professoriksi, ja hän teki 90-luvun lopussa laajan tutkimuksen lapsiperheiden palveluista Tampereella. Se julkaistiin 2002.
Sitten tuli Pirkanmaan mielenterveyshanke, jossa sairaanhoitopiiri ja kunnat teki aika paljon yhteistyötä ja käytiin juuri näitä keskusteluja monenlaisista asioista. Siitä syntyi muun muassa hyvinvointineuvola Tampereelle ja siellä oli mukana palveluohjaus ja kartoitettiin huolella kuntien mielenterveyspalvelut. Ja siinä on hyvin pitkä tämmöinen prosessi, jossa on vähitellen pohjaa tehty ja kyllä siinä ydin, tässä tapauksessa niin ydintoimijat on ollut itse asiassa juuri tämä ensin sosiaalipsykiatria ja sitten lastenpalveluissa niin lastenpsykiatria sillä tavalla, että se on siirtänyt fokuksen klinikkatyöstä kuntiin. Ja sitten pitkän kehityksen tuloksena syntyy sitten näitä toimivia palvelumalleja. Onko täällä muita vielä? Haluatte sitten... siellä, jo. Tässä nyt vaan nopeata kommenttina, kun en saanut mahtuun 160 merkin twiittiin. Niin jäi tuossa niin kuin semmoinen, kun kuuntelin, että puheeksi ottamisesta oli tuossa niin kuin, että eri ammattilaisten ja lasten välillä ja nuorten välillä, että on vaikea ottaa näitä lapsen ja nuorten elämän haastavia asioita puheeksi, niin toivoisin, että ammattilaiset muistaa, että ne lapset elää niissä haastavissa tilanteissa, se on heidän arkea, että ei sen puheeksi ottamista voi pelätä, koska silloin me ohitetaan se tilanne, missä ne lapset elää ja silloin tavallaan se, mistä me puhutaan, niiden lasten kanssa ei vastaa sitä todellisuutta, missä he elää. Eli mun mielestä se voi aiheuttaa ehkä jopa enemmän ristiriitoja. Mutta se vaan jäi mieleen. Kiitos, Helena. Kiitoksia, joo. Sanokaa ihan nimenne. Tässä oli Matti ja Helena, jotka jo ovat pitäneet puheenvuoron. Niin... Joo, hyvää huomenta kaikille. Mä oon Joonatan Gebrenin kutsutusta osallistua aika rystä. Mä haluaisin vaan sanoa semmoisen kommentin, että mun näkökulmasta toiveiden kysyminen ja kehittämisen ottaminen on kaksi eri asiaa. Niin mä toivoisin, että kun tehdään tämän tyyppisiä kehityksiä, niin ennemmin kuin me aloitetaan luomaan mitään raameja, niin me yhdessä luodaan ne raamit, jossa se kehitys tapahtuu. Koska monesti, kun kysytään vaan toiveita, niin siinä tulee vähän semmoinen ulkopuolisen jäämisen tunne. Kiitos. Todella hyvä. Eli mä annan sitten juu vierustoverille myös. Joo, hei, olen Vilma Vähämaa, kanssa osallisuuden aika rystä. Ja ei mulla vain yksi kysymys, kun mä en ole ihan varma, että ymmärsikö mä oikein, tai että menikö joku jotenkin sana väärin, kun tuossa kysyttiin tuosta, että miten on asiakkaat ollut mukana kehittämässä, niin kuitenkin mä käsitin, että aika paljolti se oli vaan niin kuin palautteen kysymistä. Että tavallaan, että teette jotain keskenänne ja sitten kysytte, että miltä sitä kuulostaa, eikä sillä tavalla, että tekisitte yhdessä sen asiakkaan kanssa oikeasti yhdessä. Niin siitä... Haluatko teistä joku tarkentaa vähän sen? Tytti. Ja Irmeli. Joo, olet kyllä aika pitkälle varmaan oikeassa just tässä näin. Se on itse asiassa aika tavallista varmaan näin, että kysytään niin kuin, asiakaskyselyssä toiveita tai sitten kokemuksia esimerkiksi jostain palvelusta, että mitä se on ollut. Ja tietysti, jos kehitetään jotain palvelua, niin tavallaan pyritään just mittaamaan sitä kokemusta, että onko siinä tapahtunut jotain muutosta niin kuin parempaan tai näin. Mutta toi on varmaan ihan vähän niin kuin alku. Vähän sanotaanko, että sitä on paljon pyritty ja kehitetty. Munkin hankkeessa on pieniä osia, missä on oikeasti kyllä ollut asiakkaat mukana niin kuin alusta lähtien niitä kehittämässä. Ja yhdessä ollaan pohdittu ihan asiakkaiden kanssa näitä palveluita, mutta kyllä siinä on varmaan vielä paljon niin kuin just tekemistä, että saataisiin ne niin kuin vielä paremmin tämmöiseksi yhteiseksi kehittämiseksi. Irmeri oli siinä ehkä ensin. Joo, eli kyllä on ollut asiakkaat mukana aika tiiviistikin ja muistan, kun näitä työpajoja ensimmäisiä lähdettiin pitämään siitä on jo niin kuin 8 vuotta aikaa, niin oli suunnaton vaikeus työntekijöille niin kuin hyväksyä se, että samassa tilassa on asiakkaita kertomassa ja arvioimassa esimerkiksi sitä, että mikä on hoitosuunnitelma, sitten että tässä on niin kuin semmoisia erilaisia niin kuin ammattiryhmiä ollut, joilla on toisilla ollut helpompaa, toisilla vaikeampaa. Mutta siitä on tullut vakiintunut tapa, että itse olen pyrkinyt olemaan edelleenkin näissä työpajoissa mukana, koska mä haluan kuulla asiakkaan niin kuin ääntä ja sitä, että mitä meidän pitäisi tehdä toisella tavalla. Lastensuojelun kanssa on tehty monenlaisia juttuja yhdessä. On ollut myös asiakkaita, joiden
nämä työntekijät on ollut siinä niin kuin ympärillä, niin on se aika karseeta, jos siellä on perhe ja alkaa olla 50 työntekijää, jotka on linkittynyt sen perheen ympärille, että eihän se ole enää niin kuin mistään kotosi, eli arvioitu ihan tämän tyyppisiä asioita, mutta kyllä siitä pitää jatkuva huoli pitää, se hirveän äkkiä unohtuu. Kiitos. Joo, olen samaa mieltä, että se on sellainen alue, missä meidän täytyy niin kuin kovasti vielä kehittyä ja löytää niitä tapoja, miten se tehdään. Mutta haluaisin sen verran kertoa, että esimerkiksi tämä konsultaatiotyö, mitä mä teen, niin se ikään kuin jokainen tapaus, mikä on, niin on semmoinen yhteinen juttu, että siellä on se lapsi ja siellä on se perhe ja siellä on niitä ihmisiä, ketkä hoitaa sitä asiaa. Sitten me yhdessä niin kuin mietitään, että mikä tämä meidän juttu on. Ja sitten me yhdessä mietitään siihen, mikä tähän ratkaisu olisi. Ja sitten me kirjoitetaan se paperille ja sitten me arvioidaan sitä ehkä jonkun ajan päästä. Mä ajattelin, että se on niin kuin tavallaan se työmuoto sinänsä jo on sellainen, missä niin kuin ikään kuin ollaan siinä yhdessä. Ja se, sanoin tuolla aikaisemmassa puheenvuorossa, että se, siinä ollaan kehitytty huimasti. Että jos mä ajattelen mun alkuaikoja lastenpsykiatrina 80-luvulla ja nyt, niin se, että miten me osataan puhua ihmisten kanssa ja niin kuin sitä niin kuin, tavallaan niin kuin arkikieltä, niin mä väitän, että siinä on tapahtunut hirveän iso kehittämistä on toki edelleen, mutta että me ollaan onneksi jo vähän kehitytty siinä. Se oli varmaan. Joo, kiitos, kun otit asian esille. Tämä on tosi, tosi keskeinen juttu. Me on Lohjalla puhuttu just tästä näkökulmasta nyt viime aikoina tosi paljon. Meillä tehdään paljon asiakaskyselyjä. Me on puhuttu siitä, että niiden aika on tavallaan ehkä vähän jo mennyt ohi tai onkin ohi, koska siis siinähän todellakin kysytään siitä, että hei, me on kehitetty tämä, mitä olette tästä mieltä, oletteko tyytyväisiä, sitten jos tulee jotain, okei, no sitten me sen perusteella ehkä vähän toimintaa muutetaan jonkun verran ja taas kysytään, että no niin, nyt me on tehty näin, oletteko nyt tyytyväisiä tähän. Eli tämän aika on mielestäni, tai me on Lohjalla keskusteltu, että se on mennyt ohi ja kovasti otamme nyt askeleita tähän suuntaan, että tehdään niitä yhdessä näitä asioita. Ja ensimmäinen iso askel on nyt se, että kaupungin nettisivuja on tarkoitus ruveta yhdessä suunnittelemaan, päivittämään, kehittämään meidän lohjalaisten asiakkaiden tai lohjalaisten perheiden kanssa. Annetaanko? Niin, Harri oli tässä kanssa pyytänyt. Sun vuoro. Joo, voisin vaan lyhyesti, että tämä nyt ei suoraan liity tähän integraatioon, mutta meillä oli siis Kuraattila sellainen somessa hanke, missä jo hankkeen valmisteluvaiheessa otettiin lapset ja nuoret mukaan siihen työryhmään. Että oli, niin kuin heitä kutsuttiin asiantuntijoiksi, oli koko hankkeenaan siinä mukana. He oli mukana kaikissa verkostotapaamissa yhteistyökumppaneiden kanssa ja heitä konsultoitiin koko ajan sen hankkeen aikana. Kuraattori tuli WhatsAppilla yhteydessä, kysyi heiltä koko ajan, että mitä tehdään, ja se myös muutti sitä hankkeen suunta. Että siitä oli erittäin hyviä kokemuksia. Sitten se oli niille lapsille ja nuorille niin kuin erittäin voimaannuttava kokemus jo niin kuin ihan yksilön, että he olivat mukana koko ajan siinä. Ja ihan tasavertaisena, tai oikeastaan se kaikki tärkein tieto tuli niiltä lapsilta ja nuorilta. He neuvoi kuraattoreita, että miten kannattaa käyttää, missä kannattaa olla. Älkää olko Facebookissa, lapset ei enää siellä. Siis ihan sellaista tosi konkreettista. Ja se oli erittäin hyvä hanke. Loistavaa. Hyviä kiitos, kokemuksia. Nyt Suraj vielä. Haluaisin vaan kommentoida vielä se syy, miksi mun mielestä olisi hyvä ottaa ihan alusta lähtien asiakkaat ja ammattilaiset tasavertaiseen kehittämiseen mukaan on sen takia, että se on kustannustehokasta kanssa. Koska jos me eka luodaan jotain, käytetään paljon työaikaa ja työryhmien aikaa, että me keksitään jotain, ja sitten me vasta arvioidaan sen toimivuutta, niin silloinhan me on lähdetty se resurssi hukkaan, mitä me tehtiin se alkuvaiheessa. Jos me aloittaa halun perin tekemään yhdessä, niin silloin me voidaan kääntyä oikealta vasemmalle silloin, kun se on oikea hetki, eikä tuhlata resursseja turhaan. Hyvä. Hyvä. Mä luulen, että me varmaan joudutaan vähän toppuuttelemaan, mutta ennen kuin me lasketaan teitä pois, niin Rikalla oli vielä, Rika voisi vähän ohjeistaa. Mutta mä varmaan haluan ainakin omasta puolestani kiittää panelisteja ja kiittää teitä, jotka olette olleet kuuntelemassa tätä niin verkon päässä kuin täälläkin. Ja Jukka varmaan vielä haluaa. Joo, ja kiitos ennen kaikkea nuorille kokemusasiantuntijoille siitä, että olette mukana tässä prosessissa. Meillä on paljon oppimista, niin kuin Irmeli sanoi, edustan sitä samaa perinnettä, jossa on joutunut koko ammattiuran oppimaan sitä, että miten kuunnella asiakasta. Ja mä toivon, että tämä on ollut taas yksi virkistävä etappi sillä matkalla. Kiitos teille. Ole hyvä, Rika.